Tervehdys. Projektina Rintamamiestalo, jossa on pieniä koostusvaurioita siellä sun täällä. Katto oli vuotanut joku aika sitten. Sen jälkeen oli laitettu uutta peltiä, mutta vesi oli jo ehtinyt kastella tapettia. Tämä nurko oli pystyssä käytännössä pelkästään ulkovuorauslaudoilla. Siinä laitettiin vähän tuulesuojelevyjä ja tässä on meidän jontu etana, tuossa ylhäällä näkyy. Se on asentamassa Kyprokin tuulisuojelevyjä. Hänen urakkapalkalla meillä, niin hän on aloittanut jo hommat jo aamu 6. Tässä on toinen ongelmakohta. Tällainen ihana pehmeä koostumus. Tän näköinen on sitten talon pimeä puoli. Käydään vähän sisällä katsomassa, mitä kaikkea sieltä löytyy. Siinä on vähän rakennusmateriaalia, muutama lanku ja... Eli tää seinä on täysin mätä. Tuosta näkyy, että se on niin laho, että siinä on jo läpireijät. Tätä ikkuna vasta kun nojaa, niin heilu koko seinää kyllä. Tässä on sitten tällä tuki rakennettu, jotta saisi nämä painot jaettu tasaisesti tässä talossa, että seinät pysyisi vaaterissa, niin laitettiin tällaiset tuet, mitkä tavallaan tukee sitä yläkertaa kautta kattoa. Ne eroaa sitä seiniä niin paljon. Näitä on laitettu vähän lisää tonne, mutta tää on nyt tämän puolen. Siinä on toinen. Eli kakkosneloset ja nelosneloset. Siinä on valmiiksi maalattuja lankuja, ulkovuorouspaneeleja. Tämä on ollut terve puoli tästä, suunnilleen tästä kohtaa. On lähtenyt sitten se pesivahinko. Ja ne on ihan lahoja. Seinät sekä lattia. Sitä kattotuoli vähän vahvistettu, lyötty vähän uutta tavaraa sinne kupeeseen liimattu ja ruuvilla kiristetty ja nauluilla sitten vähän lisää. Lisäviimeistelty. Siinä on sitten seuraava askel, eli tää on kans laho. Tää koko seinä, niin uusittava sekin on.
vilkaisemassa vielä kellarikerros nopeasti. Siinä on tehty jonkun verran purkutöitä, mutta käydään vilkaisemassa kuitenkin. Tuo katto on todella matala tuossa kohtaa, että joutuu mennään melkein sivuuttaen. Siinä on lämpöeristetty vesimittari, ettei poksahta pakkasella. Mutta tää oli tältä erää tässä, ja jos haluat seurata projektin etenemistä, niin pistä kanava tilaukseen ja muista tykätä videosta. Se on moro.